Moikka taas kaikille. Talvi aika pitkällä, maaliskuu on. Talven aikana on mietitty paljon kaikkea, että mitä meidän pitäisi osata huomioida tuolla reissuillamme veneellä. Ja mastoon kiipeäminen on yksi niistä asioista, mihin ollaan nyt kiinnitetty huomioon, että millä ihmeellä sinne mennään. Se nyt ei meidän mielestä ole hyvä homma, että emäntä vinssaa mut ylös sitten sillä isopurjeen nostin vinssillä, koska emäntä painaa sen 40-50 kiloa jotain sen verran. Eihän sen mua jaksa sinne vinssata. Sillä loppuu voimat puolessa välissä ja sittenhän mä killun siellä. Miten sattuu? No, me päädyttiin sitten, tutkittiin aika paljon YouTuben ihmeellistä maailmaa ja löydettiin erilaisia ratkaisuja, ei kauheasti, mutta me päädyttiin tämmöiseen. Mä esittelen nyt teille tämän oman version. Ja lähdetään ihan alusta, eli mulla on nilkkalaite, köysi menee sieltä, mä pystyn sillä kiipeen sit toivottavasti ylöspäin. Tässä ensimmäistä kertaa näitä kokeillaan ja ihmetellään, niin suottakaa anteeksi, jos vähän tökkii välillä käyttäminen, mutta tästä se harjoitus tekee mestari. Sitten yksi asia, mikä pitää olla, on tämmönen, kaikki nämä karabiinihaat ja muut kannattaa olla luotettavia sitten. Eli otetaan tuohon tommonen. Mä kerron siitä kohta vähän ihanina sen enempi. Sitten me otetaan toinen tähän kanssa kiinni. Nämä on kaikkein turvallisimmat karabiinihaat, mitä on markkinoilla, niin nämä on myös sitä myötä sitten vähän hankalempia käyttää kuin noin muut. Mutta tässä on meidän pääturvalaite, joka voi laittaa tähän narun kiinni. Näin. Ja nyt mun pitäisi olla sitten valjaitten varassa täällä. Joo, nyt mä pystyn tässä olemaan valjaitten varassa ihan hyvin. Mutta irrotetaan se nyt vielä hetkeksi, koska meidän toinen laite on tämmönen, mikä tulee kans samalla lailla toimii vaan yhteen suuntaan. Ja se me laitetaan tähän. Eli tää on meidän toinen varmisti. Jos me meinataan tippua, niin jos tämä pettää, niin sitten meillä on tämä. Ja jos tämä pettää, niin meillä on vielä tämä. Eli joo. Sitten tähän pitää laittaa vielä kiinni tämmönen jalkalenkki. Tähän karabiinin takaa, koska tällä me pystytään sitten kiipeä ylöspäin. Mä nostan kädellä ja mä pystyn astuun alaspäin. Ja tää aina katsoo sen, että se ei luista köydissä, niin me päästään sitä pitkin mukavasti, se menee alaspäin. En tiedä tosiaan oikein millä kireydellä pitäisi olla, kun ensimmäistä kertaa tässä näitä härdelleitä ihmetellään, mutta tehdään niin, että mä kokeilen mennä ylös. Ai niin, sitten on tämmönen jarrulaite. Se on vähän hankalaa käyttää ylöspäin mentäessä, kun sitä tarvii koko ajan vetää köyttä sieltä pois, mutta siksi mä laitan sen vasta tuolla ylhäällä kiinni, mutta katsotaan, miten tää tästä lähtee. Eli ensin päävarmistiin kiinni köyteen. Se liikkuu kans vain ja ainoastaan toiseen suuntaan. Ylöspäin menee, mutta alaspäin ei. Se ottaa nyt vaan meidän köydestä vähän löysiä pois tossa. Sitten me laitetaan täällä toinen varmistin. Nämä on kaikki Petzl-merkkisiä. Ostettiin tuolta varuste.netistä, jos jotain tämmönen asia kiinnostaa, että mistä tämmöisiä saa osteltua. Koska mua ainakin kiinnostaa useasti löytää kaikkia videoita, mutta kukaan ei kerro mitään hintoja eikä mitään mistä mitään on löydetty. Jos joku haluaa, niin joo. Eli tällä me pystytään nyt sitten vielä tuo nilkkalaite pistetään kiinni köyteen. Näin. Eli nyt tästä kun mä lähden ylöspäin, niin nyt pitäisi kaiken olla sillä mallilla. Mä otan vähän tosta
tosta ylöspäin ja se on laitettu itseeni kiinni. Jalka tonne. Nyt mulla on molemmissa jaloissa askel jutskat. Tuolla mä vedän noin. Toi tulee tuolta automaattisesti. Tämmöstä. Nyt lähti. Vähän pitäisi olla pienempi näköjään. Nilkkaveitsi. Joo, eiköhän tää nyt näytä, että aika näppärästi tänne pääsi. Pääsen tämän turvalaitteen varaan tässä. Eli nyt meillä ei ole tää jalkalenkki enää käytössä. Me ollaan tämän pääturvalaitteen varassa nyt. Nyt mä irrotan tuonkin. Ja nyt otetaan tää jarrulaite täältä. Niillä sitten olisi tarkoitus tulla alas. Anteeksi jos hieman kestää, mutta tässä tosiaan ensimmäistä kertaa viritellään laitteita, niin se ei aina mene ja ootas nyt mites päin se menee. Köysi on tossa. Tuo pää menee ylöspäin ja tuo pää menee alaspäin. No niin, ja sitten toi kiinni, nyt sitä pystyy muistaakseni vetää vielä vähän alaspäin. Sitten me otetaan yksi karabiinihaka täältä vielä. Hankalaa käyttää yhdellä kädellä, mutta kaipa näihin asioihin vaan tottuu sitten. Ja noin kiinni, niin se ei pääse enää siitä tippumaan. Nyt tää karabiinihaka. Otahan nyt, kun mä mietin tätä kokonaisuutta tässä. Se pitäisi nyt laittaa tuolta. Noin. Tarkistetaan, että varmasti menee oikeasta lävestä. Joo, kyllä se nyt menee. Ja nyt meidän pitäisi päästä tämän karabiinihan varaan pelkästään, tämä rikrilaitteen varaan pelkästään. Nyt me ollaan sen parissa. Meillä on kaikki muut löysällä, eli me voidaan jalkalaitteen naru ottaa irti. Se on meissä vielä kiinni, se ei tipu alas. Nyt katsotaan, että tämä on löysällä, jolloin me ollaan rikrin varassa. Tuo irti. Ja nyt meillä on tässä kahva, josta kääntämällä me päästään tuleen alas turvallisesti. En tiedä paljonko oli korkeutta tähän kiipeämiseen, mutta joo, tää toimii näköjään oikein hyvin. Pystyy itse säätelemään vauhtia, pysähtyy. Jos tulee paniikki, pääsee kädet irti, se jäädyttää itteensä kiinni. Ja ihan kevyesti vääntää tosta, niin pääsee ihan hallitusti alas. Nyt jos tuut vähän lähemmäksi kuvaan, niin mä voin näyttää tässä. Eli tässä on tää kahva. Saanko mä käännettyä? Saa. Tässä on vielä pieni tämmönen kahva, että kun siitä lähtee nyt vetään tonne päin. Tätä narua täytyy pitää täällä, muuten se ei ole mahku, että se ei toimi niin hyvin. Eli ihan noin yksinkertaista. Kaikki muut jutut otettu pois tosta. Joo, me päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun. Tosiaan
Että se on hankala sieltä netistä aina löytää välillä. Kyllä siellä on paljon tavaraa, mutta sitten, että mikä on oikeasti toimiva ratkaisu. Koitettiin kaikkia purjevene-juttuja katsoa, että mitenkä ne toimii, onko mahdollista päästä yksinään ylös, koska me pidetään ainakin tärkeänä sitä, että sinne mastoon pääsisi yksin ilman toista, koska joskus voi olla, että se kaveri ei pysty auttamaan siinä vieressä, niin silti pystyy toimimaan siellä veneellä yksistään ja touhua. Tää on aika simppeli, vähän pitää ehkä reenata vielä, mutta joo, tosiaan kaikki työ tehtiin jaloilla. Ainut mitä mä kädellä tein, niin mä nostin tästä lenkistä sitä yhtä turvalaitetta aina ylemmäs, että samalla kun koukistin jalkaa, niin pystyy vaan käveleen ylös. Mä oon tosi tyytyväinen ensimmäisen kerran kokeilun jälkeen tällä. Mutta joo, ei ole mikään mainos millekään firmalle, jos jotakin kiinnostaa tämmöiset laitteet. Niin me ostettiin nämä varuste.netistä, myy varmaan moni muukin paikka, mutta sieltä nyt ainakin saa. Kaikki on Petsi-merkkiä, eli pitäisi olla hyvä merkki, koska turvallisuuden kanssa nyt sinänsä ei kannata sitä euroa säästää, mitä ehkä voi joskus, jos ostaa jotain romuja. Hintaa laitteille tuli kaiken kaikkiaan ehkä, olisiko 350–400. En tiedä. Jonkun mielestä voi olla kallis. Mun mielestä ihan ok hinta siihen nähden, että nyt pystyy itsenäisesti toimii, mutta tämmöistä tällä kertaa. Tulevaisuudesta semmoista, että suunnitteilla on kaikkea isoa, pelottavaa, mahtavaa, upeata. Toivottavasti tuutte katsoa niitäkin suunnitelmia. Ei puhuta niistä nyt tällä kertaa enempi, kyllä pysytte mukana vaan, niin eiköhän tämä asia selviä tässä. Mun pitäisi varmaan alkaa pikkuhiljaa irrottautua näistä köysistä, alkaa meinaan tuossa kalleuksien puolella puristaa pikkuhiljaa ihan valjaa. Ehkä kannattaa miettiä vähän sitäkin ennen kuin lähtee kiipeen, että ne kulkuset on tosiaan sitten oikeissa paikoissa, ettei vahingossakaan jää väliin. Tuolla on aika hankala alkaa korjailemaan. Mutta palataan. Mennään nyt näillä tällä kertaa.